Neeraj Chopra, 23-vuotias Intian ennätysmies, joka heitti Patialassa 88.07. Sen jälkeen ei ole kaaret olleet ihan yhtä pitkiä, mutta avaus kuitenkin hyvä Kuortaneella. 83-21 huutaa kovaa ja pitkälle menee ja kauaksi kantaa 88 metriin. Intiasta tärähtää, kyllä on keihään kartta laventun. Jeko Keniasta ja niin edelleen. Ja nyt intialainen parantelee todennäköisesti. Aika lähelle tulee ainakin maansa ennätyslukemia. Hyvä heitto, hyvin kiihtyy tuonne viivalle vauhti, mitä pitäisi kaikissa. Ei ihan ennätystä, mutta